Puhutaan Skallin nuorten verkostosta. Haastattelussa Kari Venäläinen, verkoston johtoryhmän puheenjohtaja. Mitä kuuluu? No kiitos, oikein hyvää täällä messu touhuissa. No niin, kerro vähän Skallin nuorten verkostosta. Mikä se on? Eli Skallin nuorten verkosto on perustettu vuosi sitten ja tarkoituksena on koota yhteen nuoria kuljetusyrittäjiä ympäri Suomen. Ja pystytään antamaan kuljetusalan ääntä niin kuin nuorille ja vaikuttamaan asioihin, mutta myös verkostoitumaan keskenään, että oppisi tuntemaan myös muita saman alan tekijöitä. Eli kenelle tämä on tarkoitettu? 18-40 noin, eli yläikäraja ei sinänsä ole, mutta jos tuntee itsensä nuoreksi, niin silloin ihan hyvin voi vielä nuorten verkostoon liittyä. Että ei potkita ulos sen takia ja Skallin jäsen tietysti täytyy olla ensin. Skallin ryhmästä on kyse ja voi olla yrittäjä tai esimerkiksi vanhempien yrityksessä tai niin kuin tulossa vasta kuljetusyrittäjäksi, niin meillä on niin kuin verkostossa monenlaisessa taustassa toimivia. On ihan työntekijöitä, kuljettajia tai sitten itse yrittäjiä. Joo. Mitä kaikkia hyötyjä verkosto tarjoaa? Kyllä siinä varmasti se vaikuttaminen on se tärkein, verkostoituminen. Että kyllä siitä niin kuin mä oon saanut tosi paljon kavereita ympäri Suomen jo nyt tässä lyhyessä ajassa, että pystyn missä paikkakunnalla vaan oikeastaan soittaa verkostolaiselle, että ei mä tuun käymään kahvilla, että jutellaanko vähän, niin siitä niin kuin tosi iso hyöty. Aikaisemmin en mäkään ole tuntenut kuljetusalan tekijöitä oikeastaan juuri ollenkaan, että ihan omalla alueella muutamia, mutta nyt se on laajentunut sitten koko Suomen alueelle. Tosi kiva. Minkälaisia kaikkia tapahtumia teillä on? Eli meillä on niin kuin Skallin tapahtumien yhteydessä järjestetään yleensä 2-3 vuodessa ja siellä kokoonnutaan yhteen. Meillä on omia puhujia välillä kutsuttu sinne tai sitten me puheenjohtajat siellä puhutaan ja kerrotaan verkostosta. Pystytään esimerkiksi sitten joihinkin vaikuttamisasioihin lausumaan sitten sen kokouksen jälkeen, että tehdään sitten Skallin hallitukselle siitä kirjettä ja pystytään sitten saamaan se ääni sinne niin kuin vaikuttamistyöhön. Ja sitten meillä on yksi oma tapahtuma vuodessa, missä ei ole Skalli varsinaisesti mukana, että se on niin kuin nuorten oma juttu ja täysin sitten suunnitellaan itse se, että missä ollaan, käydään vähän yritysvierailulla. Yhteistyökumppaneita pyydetään puhumaan sinne ja esittelemään omia toimintojaan, että siitä saadaan niin kuin monenlaista hyötyä verkostolaisille. Joo. No nyt, jos ajatellaan, että siellä videon katsoja haluaa verkostoon liittyä, niin mistä hän löytää lisätietoja? Eli Skallin sivuilta löytyy lisätietoa ja sitten ilmoittautumislinkki on siellä ja Mervi Saukkoriipi on meillä sitten ryhmän sihteeri, Skallin toimihenkilö ja hän sitten pystyy vielä vastaan tarkemmin kysymyksiin. Ja minä tietysti, että jos minua näkee, niin aina saa tulla nykäiseen hihasta, että mielelläni kyllä kerron lisää. Mahtavaa. Hei, iso kiitos haastattelusta, Kari. Kiitos.